kyllä sitä röyhkeyttä pitäisi olla, olla enemmän. Että mennä vaan rohkeasti uusille alueille ja, ja pitää tuota mökää itsestä ja kestää sitten markkinoinnin ja myynnin saralla. Että tuota, kyllä ne panostuksen kohteet suomalaisilla teknologiafirmoilla on aika tuotekehitysorientoituneita. Heli Rimpsis, tervetuloa linjoloille. Se on Bronxcast ja jakso numero 159. Studioimanta käyköllä vähän ääni niin kuin ehkä saattaa kuulua. Tuota on vähän flunssaa ilmassa. Asialla ei ole mitään tekemistä viikonloppu pikkujoulun kanssa, tai jos vaikka onkin, niin entäs sitten? Eli, eli el eletään aikaa 11.12 kun tätä nautetaan ja tuota, jakso tulo ulos, ulos 12.12.2023, eli joulun aluksen, aluksen tunnelmissa. Jos Bronxcast jollekulle uusi tuttavuus on, niin kyseessähän on viestintätoimissa Ruki Communications Oyn keskusteluohjelma, jota tosiaan tässä nyt useampi vuosi on, on tehty, tehty, ja aiheet liikkuvat laajasti liiketoiminnan kehittämisen, yrittäjyyden, viestinnän, markkinoinnin ja tänään vihreän siirtymän ympärillä. Tervetuloa Jonne Hirvonen. Kiitos, kiitos. Mukava olla täällä. Joo, kerro vähän kuka oot, mistä tuut. Jonne Hirvonen, Carbonate on osaakas, operatiivinen johtaja. Tämä vähän naurattaa tämä titteli vieläkin, mutta tuota, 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 paluumuttaja Joensuun, entinen business Joensuun työntekijä. siitä saattaa moni, moni meikäläisen täällä tietää vihreä siirtymä aiheesta. Joo. Ja tottakin kiva, kun pääsit tulemaan ja aihe on mielenkiintoinen. Rupesin reknaamaan, että me ei tästä vihreästä siirtymästä ollakaan juteltu varmaan aikaisemmin. Ja tämähän on asia, josta palan itsekin halu, niin palan halusta itsekin kuulla, ku, kuulla ja tuota, toki jotain siitä, siitä, tiedän, mutta tuota, tämän, tämän keskustelun jälkeen tiedän varmaan paljon enemmän ja sitähän on paljon, paljon niin nähdä, että se esimerkiksi Itä-Suomelle voisi tuoda, tuoda valtavia, valtavan valtava hyviä mahdollisuuksia ja näin poispäin. Ja, ja sinä itse asiassa tosiaan ollut, olet ollut esillä sekä karbonaidin Tota, mm. tiimoilta, että myös tosiaan tätä palomuuttaja-aspektia mielellään, mielellään niin kaupunki esimerkiksi on tuonut esille, koska mm. sinä olet just semmoinen posterboy siihen hommaan, että olet käynyt etelä, etelässä toteamassa, että, että tota ihan jees, mutta kyllä, kyllä tuota, on vielä jeesimpiä. Mm. Tullut, tullut, tänne, tänne ja tota, homma, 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 jatkuu, jatkuu niin kivasti. Mutta tota, hei kerro vähän, mikä ensinnäkin, että mitä Karponen tekee ja näin poispäin. Carbonate ö, teknologian nimi on hiilidioksidikovetus betonille, eli carbon curing tälle in English, vähän tutumpi termi, termi toimialalle ihan Suomessakin ja korvataan siis hiilidioksidilla sementtiä on käytännössä kyseessä. moni yhdistää siihen, että, että voidaan hiilidioksidivarastoja, eli mineralisoida pysyvästi pois tältä, tältä kierrosta, mutta tuota, tosiasia on, että vähennetään sen sementtiä, että saadaan hiilidioksidin hyödylliseen käyttöön. Käyttöön VTT spin-offista kyse, eli tutkimukseen pohjautuvaa, ehkä vähän niin kuin omaa uraa ylipäätään tämä research to business, eli tutkimusta, liiketoimintaa, asiat vähän, vähän tuosta, tuosta, ja toisestakin kulmasta. Ja, ja saatako, että vetytaloudessakin esimerkiksi niin samanlaisia aiheita on, ja päässyt vähän siinä välimaastossa pyörimään, että miten tutkimuksesta kääntyy sitten liiketoimintaa ja, ja vihreä siirtymäkin aika paljon näihin kiinnittyy kiinni. Mutta tuota, tosiaan teknologia toimii Joensuun kotipaikka karboneidilla. Eli tuota, saatiin anastettua se tänne. tänne. Tuota, jos, jos joskus maksetaan veroja, veroja muutenkin kuin palkoista, palkoista niistäkin tällä hetkellä vähän, niin, niin saa sitten Joensuun, niitä kotiutuksia tehtyä. Ja, ja tuota, syynä tänne, tänne tulee olemaan täällä on aika paljon betoniteollisuutta. Moni tunnistaa Joo. puurakentamisesta, mutta tuota, surprise, surprise, täällä onkin betonia aika vahvalla, vahvalla jalan sijalla. Joo. Totta minkä verran on poruk porukka duunissa ja oletteko te valtakunnallinen ne saati kansainvälinen tai millaisella mi- touhua mi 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 touhuatte tällä hetkellä? Meitä oli kesää asti kaksi henkilöä ja tuota, aika, aika tuota kiireisenä piti kyllä arjen siinä ja nyt on kuusi. Kuusi Joensuuhun tuota, saatiin yksi hyvä rekrytointi, rekrytointi tuota, teknologianjohtajan teknologiajohtajan pesti, sitten. Eli valmistetaan siihen, että päästään tutkimuksesta nyt oikeasti siihen liiketoimintaan, että saadaan kaupallisia toimituksia laitteille. meillä valtaosa porukasta on kyllä Etelä-Suomen päässä, pilotti on Hollolassa, jos se kotipaikka, puhutellaan vähän niin kuin kaikkia paikkoja. Ajellaan, ajellaan, monilla rattailla toisin sanoen tässä siinä mielessä, mutta tuota, ehkä, ehkä, silleen mukavakin, että saa, saa niin ympäri Suomea sitä tukea. Sitten kaikki kokee jollain osa-alueella omakseen sitten. Joo. Ja tota, käytännössä te myytte mitä ja kenelle? Myydään tämmöistä moduuliksi sitä voisi sanoa, eli, eli laitteisto, joka kytketään betonituote koneeseen betonituotelinjastoon kiinni, kiinni ja, ja siihen tuota myydään sitten palveluna myös hiilidioksidi, eli, eli betoni, betonitoimijat ei hirveästi halua sen kanssa olla tekemissä, eli me huolehditaan hiilidioksidin turvallisuus, turvallisuus ja sitten se laatu, mitä, mitä sillä tapahtuu. Eli mehän syötetään hiilidioksidin nyt sitten sinne betonin, betonin sekaan silloin, kun se kovettuu, siihen tuota pakkauslujuuteensa ja, ja lopputuotteen laatu on kanssa meidän vastuulla ja siitä voi, voi tietysti jotakin, jotakin, sitten laskuttaa, mutta yllättävän vähän. Tämä on, tämä on se idea. idea ja tietysti tässä pitää näin sanoa aina. Joo. Eli, eli on teidän Joo. Asi asiakaskunta. Kyllä. Joo. Joo. Tuotta, kuulostaa mielenkiintoiselta. Se, se on mielenkiintoista, että se yll, yllätti kyllä aikanaan silloin ihan ekan kerran, kun tutkimuksen jälkeen tästä tuota uutisoitiin. Itse en ollut silloin VT, että ole enää mukana, olen ollut tässä aiheessa jo useamman vuotta periaatteessa, mutta tuota, kun katsoin sitten, että maikkarilla hirveä, hirveä kuhina alkoi Twitterissä ja muualla, että miten voi ennustua betonista näin paljon. Ja siinä vaiheessa vähän itselläkin lappu syntyi, että tähän pitää kammata tänne. Joo, että tuota, voi olla, että sitä, sitä tuli sitten sen jälkeen vähän ahkerammin tehtyä. Joo, tosiaan jo, tosi jännä seurata ja, ja tehän olette tota, aika tyypillinen startup, ettekö, ettekö ole. Eli tota, toisin sanoen, niin, nyt ollaan vasta, vasta otte, otte lähtemässä niin kuin tekemään Joo. liiketoimintaa, käytännössä tulisi vähän rahaa sisällekin. Niin, tota, mistä se rahaa tähän kehittämiseen on tullut? Me saatiin sijoitus, jossa on ö, betonit tuottajia mukana, samoin kuin Vantaa Energia energiapuolelta. tähän liittyy nyt betoni ja hiilidioksidia. Aika hyvin katetaan tuo, tuo puoli. Että siinä mielessä erikoinen rahoituskierros, että ei tällaista riskisijoittajarahaa sitten, missä niin Venture Capital puolelta, puolelta tullut, tullu, että tuli, tuli, tällaista teollisempaa rahaa ihan alkuvaiheessa. Sillä on tuota plussat ja miinukset. Sehän näyttää toimialalle aika mielenkiintoiselta, että, et vielä kaksi kilpailevaa firmaakin on meidän omistajissa. Rakennusbetonia, ja elementtiä, ja sitten tältä paikan päältä lakaan betonia. Betoni tämmöistä rahan se sitten sen jälkeenkin ikävä kyllä on ollut. Että seuraavan kierrokseen valmistautumista ja, ja tietysti pitää, pitää, tuota saada enemmän kapasiteettia, jos haluaa kaupalliseksi mennä ja haluaisi tehdä asioita muuallakin kuin Suomessa. Että on tästä aiemmin jo kysästäkin, että ollaanko kansainvälinen, niin haluttaisiin kovasti olla. olla. Ja, ja tietysti meillä on liidejä, liidejä ennen kaikkea tuolta Keski-Euroopasta, että siellä on kova kiinnostus näille asioille, mutta paljon on hommia kyllä, että, että, että saa ne toimitukset tehtyä. Ne pitää tehdä aika laadulla, että on sen verran vanhaa aikana teollisuuden ala ja reellisyyden nimissä, että sinne ei voi lähteä tuota jotakin peliä vaan viemään, vaan siinä pitää olla aika hyviä asiat sitten kunnossa. Joo, siihen startup hän tietyllä tavalla liittyy semmoinen keskeneräisyys, että mm. monesti että lähdetään vähän niin kuin beta liikkeelle joo. ja haetaan kokemuksia. Ja <tuh> tuota, ymmärretään itse, itsekin, että siellä on vielä niin kuin puutteita, mutta teille, teille se ihan, ihan niin kuin rokkaa sillä lailla. No joo, ei, ei kyllä tuolla mentaliteetillä ei uskalla oikein mennä. Et siinä mielessä toi, että alkuun saatiin jo, jo tuota sijoitus sitten suomalaiselta betonituoteteollisuudelta ja tehdään pilotointia sillä Hollolassa niin oikein betonituotelinjasta yhteydessä. Se on aika tärkeä välivaihe meille. Me päästään tuo kuoleman skaalaksen skaalauksen suhteen ylittymään, mutta ikävä kyllä se ei auta siinä rahoituksellisessa kuoleman ja siinä, että olisi kiva saada sitä parasta rahaa, eli asiakkailta tulevaa, tulevaa sitten aikaa. Et rakentaminen on kuopassa tällä hetkellä, että sinällä se ei ole meille huono uutinen. Silloin on hyväkin hetki olla liikkeellä tässä vaiheessa, mutta kuoppaa on kohtuullisen syvä ennen kaikkea täällä Suomessa. Ja niin, Tuota, sen asian joutuu vähän elämään sitten. Joo. Mites muuten tämä niin vihreä siirtymä käsitteenä, niin, niin, niin tota, se on mm -hmm. vähän, va ehkä hahmaiseksi jäänyt, niin mitä sinä itse sitä niin kuvailisit? No se, itse liitän sen vähän aina, Et moni varmaan liittää ennen kaikkea Itä-Suomessa paljon biomassaa ja bio on, bio on, yhtä kuin se vihreä siinä, mutta tuota, vähän ydinvoima esimerkiksi mukaan luettuna sähköstäminen, Mielellään se saisi olla enemmän sitä, että, että tuota, parannetaan energiatehokkuutta, vähennetään, mutta mut tietysti halutaan maalata sen niin kun uusien liiketoimintamahdollisuuksien kautta, ja se tarkoittaa, että joku asia vaihdetaan aivan toiseen tapaan tehdä se. Että nyt on aika hyvänä esimerkkinä siitä, että petrokemia tuotteet, jotka nyt tehdään öljystä ja maakaasusta, niin niissä siirryttäisikin sitten vetyyn. Mennään tavallaan toisin perin, että atomien suhteen tehdään yksinkertaisesta monimutkaisempi kuin nykyään, kärkätään käytetään sitä öljystä, öljystä sitten tuota jotakin muuta. Että, että tuota, se, on, se, on, aika laaja käsite, niin kuin sanoit. sanoit ja, ja kaikilla on varmaan oma käsitys, ja minä sanoisin, että se on ihan hyvä asia. Että esimerkiksi täällä Joensuun suunnillaan ja täällä mietitään se ihan eri tavalla kuin Länsi-Suomessa. Joo, sitä puhuttiin, kun tota mm. tätä, niin totesit, totes, että, että ei, pitä, ei, pitäisi liikaa niin kuin, tuijottaa, mitä Länsi-Suomessa mm. te tehdään, tehdään, ja kitistää, että niin kuin, ei meillä ja ole sitä, mm. ei meillä tätä. Ja, ja tota, puolustusvoimat estää sitä, sitä tuli energiaa mm. ja niin kuin, tämän, tämän, tyyppistä. Meillä on keskittynyt niin niihin mahdollisuuksiin, että et, mitkä sinä näet niin kuin, tietysti, Tietythän on, on kaikilla tiedossa, tiedossa, mutta mitä se itse näet niin kuin, erityisesti niin Itä-Suomen Itä vahvuuksena tässä asiassa? No varmasti se liittyy siihen bioenergia. Tuota, tuota, siinä pitää olla tietysti tarkkana ja katsoa kymmenen vuoden päähänkin, niinkin lyhyen ajan päähän maailmaa, että, että onko se bio meille tuota, pelastus- vai kirosana sitten, mutta tuota, sanoisin, että se on, se on ehdottomasti asia, johon se täällä pitää saada nojautumaan. Et jos lähdetään nyt siihen sähköistä, missä sähköistä kannattaa, mutta siinä koko luokassa, mitä nyt tapahtuu Länsi-Suomessa, niin se on aika vaikeaa. Nytkin, jos ne pullonkaulat, mitä vaikka tulivoima rakentamiseen on, niin jos ne ratkeaa, niin se on kymmenen vuotta, kun se tapahtuu. Et okay. tuota, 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 su suosisin mielellään, että ei odotella sitä hetkeä. Et me ollaan aika, aika paljon jäljessä sitten, että jää ne, jää ne omat unikitkin mahdollisuudet käyttämättä. Tota, Miten sinä, sinä ja Carbon näette, näette tämän asian, kun – pitäisi olla, olla sitä niin katsantoa tuonne mm. aika kauaskin. Niin kuin kymmenen vuotta on lyhyt, lyhyt mm. aika muuta. Ja sitten pitäisi kuitenkin saada tämä bisnes puksuttamaan, että siinä mennään niin kuin, ehkä aika nopeallakin syklillä, syklillä, esimerkiksi rahoitusten suhteen. Niin miten tämmöisen yhtälö, yhtälön, pystyy puljaamaan? Tarkoittaako se esimerkiksi, että ne rahoittajat pitää olla semmoisia <coughs> sijoittajia, joilla ei ole hirmu kiire mm. saada sitä roita, niin tuota, ro, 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 sieltä, sieltä, että se tietyllä tavalla niin kuin, ja ohjaa, ohjaa, että mistä sitä pääomaa on saatavilla. Mm. Miten se näkyy teidän arjessa tämä kombo? Olisipa se tuolle, niin kuin sanoit tuossa vikana, että olisi, olis tuota, syvät taskut ja paljon aikaa, mutta tuota, ikävä kyllä ei. Me, meidän lähestymistapa jos ottaa esimerkkinä on se, että et tuota, lähdetään liikkeelle sillä, että meidän teknologialla voi vähentää sementin käyttöä. Sementti on se, mihin kaikki on tottunut. Sitä on paljon, sitä tarvitaan tulevaisuudessakin. Toinen vaihtoehto olisi lähteä heti siihen, että vaihdetaan sementti johonkin ihan muuhun samaan tien. Valtava muutosta ja niin kuin sanoin, että kohtuu, kohtuu konservatiivinen se on ei mielellään lähe tuohon, ja standarditkaan ei oikein tue sitä, että vaihdetaan sementti johonkin muuhun per heti. Tuota, meillä meillä tämä menee askele, että samaa teknologiaa voit sitten hyödyntää, jos ensin lähde sillä, että otat sementin säästöt, on se asia, millä saat sen katsottua, että kannattaako tähän lähteä, kannattaako tähän investoida ja ottaa käyttöön. Käyttöön myöhemmin voit vaihtaa sementin johonkin muuhun sitten vaikka pikkuhiljaa. Tuota, meidän lähestymistapa on ollut tällainen, tällainen, että päästäisiin heti kiinni siihen kaupalliseen vaiheeseen. Tuota, aika, aika, hurjalta tuntuu semmoisella oikein pitkällä shotilla vetää tässä, tässä tuota ja löytää se yksi asiakas, joka ehkä uskaltaa sitten investoida. ja pitää lähteä vähän enemmän asiakkaan, asiakkaan orientaatiolle. Et tuolla ihan totta puhua, niin silloin kun lähdin VTTltä ja tämä aihe jäi sinne tutkimuksen, tuota, tutkimushankkeiden villiin viidakkoon pyörimään, niin Lähestymistapa paljon enemmänkin sellainen, että meillä on vaikka mitä ihmeen mönjiä täällä maailmassa, että voisiko niistä tehdä betonia. Mm, mm, <laughs> Et tuota, en nähnyt hirveän paljon, tuota, että tästä tulisi mitään yritystä missä vaiheessa, siinä vaiheessa, mutta tuota, siellä oli asiat jalostunut, kun oli vähän aikaa poissa. Hyvä, niin. Kyllä. Tota, mitä sen, tämä on ihan mielenkiintoinen tietyllä tavalla tämä tuota, mm. research to business mm. aspekti. Että tuota, Suomi, Suomi tietenkin on, on maineltaan hyvä, hyvä, että täällä on niin koululaitokset järissä, vaikka nyt tietysti tuo mm. PISA on, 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 kehittynyt vähän, mm. mihin on, on. mutta kuiten, kuitenkin, niin tota, onko Suomi sillä tavalla niin kuin hyvä ympäristö, jos miettii tota, vaikka, vaikka ihan jo, joon itä Suomen yliopistoa, mutta mm. täällä on paljon niin kuin fotoniikasta esimerkiksi spinnannut ja. sitten yritystoimintaa ja muuta, niin onko semmoinen, onko semmoinen polku niin kuin Suomessa niin kuin yl lähtökohtaisesti mietitty, selkeä, helppo, vaikea, joku muu mikä? No, voin, voin, tietysti omakohtaisesti eniten puhua, niin miten se VTT tapahtuu. Että kyllähän siinä paljon kankeutta on ja se, mikä sävyttää tietysti sitä spinnausta, ja jos siellä pelkät tutkijat on, niin aika tuuri pitää käydä, että siellä löytyy pelkistä tutkijoista ne yrittäjät. Ja sitten jos ne löytyy, niin onnea ja menestystä, jos ne olisi jotenkin hyviä yrittäjinä niin lähtökohiltaan. Tuota, sinne pitäisi blendata enemmän liike-elämää ja, ja ihmisiä, jotka ovat vaikka marinoitunut myydin ja markkinoinnin ja asiakkaiden ja muiden. Ja mielellään talouslukujen parissa. parissa että, että, että tuota, ehkä noilla ihan pienilläkin asioilla saisi paljon, paljon liikettä aikaa. Ja tietysti se pitäisi helpottaa myös, että, että nyt kun se on siellä tutkimuksessa ollut asia ja sillä on kehittynyt patentteja esimerkiksi tai muita, jotka on niinku arvokkaita toki sille kohde, kohde tuota tutkimuslaitokselle tai yliopistolle. Kyllä niistä pitäisi päästä irti. Tuota, se patenttisalkku ja muu, niin se, se pitäisi laittaa hyvään käyttöön. Et siellä on julkisella rahalla kuitenkin tehty tutkimusta ja jotain hyödyllistä siellä voisi löytyä. Et ne pitäisi saada liikkeelle, sukkelammin. Et tällä hetkellä se ongelma, ongelma monessa paikassa on, että ne muodostuu niin kovaksi arvoltaan sitten, että sijoittajille on hyvin vaikea lähteä se ensimmäinen sijoitusrundi tekemään, kun tuota valuaatio on veetty aika, aika, ylös sitten yrityksille. Että ehkä tuossa vaiheessa se, se kohta olisi. Jollain lailla pitäisi jo varhaisemmassa vaiheessa saa liike-elämä varmaan mukaan sinne. Että Joo. Ja mielellään tulee sinne kyllä. <laughs> kyllä, tyyllä, <laughs> kyllä, Että se tavalla heavy lifting on tehty, <laughs> niin, tehty monessa kohtaa niin. siinä. Siinä sitten tietysti tämä on niinku mielenkiintoista, koska niinku sanoit, että se on ihan, ihan eri tyyppejä. Ja, mm. Mitä itsekin tässä niin yrittäjänä kantapankalta kautta mm. opetellut, se, että oli hyvä, hyvä, jos se uskot, että mm. niin kasvattaa yri, yritystä, niin tämä on aika, aika eri, eri sitten taas. Niin. Taiteen lajissa. Niin. lajissa ja, ja mitä mennään tietysti syvemmälle vielä sinne, ehkä sinne tut, tutki, tutkimuksen maailmaan ja tämmöiseen, mm. niin voi olla, että ei. Niin kuin, vaan niin yhtä on niitä ominaisuuksia. Ja sitten versus se, että yrittäjällä, niin kuin, että pitäisi nimenomaan niin kuin kohtauttaa tätä jengiä. Koska mm. sitten on, on, on sitä porukkaa, jotka näkee aika nopeastikin niin kuin ne liiketoiminnalliset mm. mahdollisuudet jollain, jo, jollain niin kuin kehittämisprojektilla. Niin, niin tuota, mutta varmaan sitä kohti mennään. Että kyllähän tämä vuoropuhelu on, on niin kuin aktiivista oh. ja hyviä esimerkkejä, että ne on tapahtunut ja näin, niin poispäin. Joo, ja siis tässä nimenomaan esimerkkejä jo kannattaisi nostaa, että, että, että siinä pääsee aika mielenkiintoiseen asian kiinni, että kyllä se varmaan puhuttelee montaa, jotka, jolla on vaikka joku tuntuma startuppeja, vaikka softa puolelta, kyllä. että ottaa sitä sitten tänne teknologian pariin. Tämä on itse, asiassa, itse, niin kuin, itse asiassa aika vaativaa puuhaa, että tämä vaatii enemmän pääomia, kun kehitetään teknologiaa versus softaa, et cetera, Satera, Mun niitä samoja oppeja voi hyvin hyödyntää, hyödyntää sinne. Että meillähän on ehkä hyvä korjata, että kyllä meillä on niin ihan puhtaasti kaksi tutkijaa tämän per firman perusti, mm, mm. mutta itse vaan en satu olemaan hirveän akateeminen ihminen. Että on tämmöinen, joka jaksaa keskittyä, keskittyä hyvin lyhyen aikaa yhteen asiaan ja vetää langat vaan yhteen se ja siirtyy seuraavaan paikkaan. Että silleen tuota, tuota, tuetaan toisimme Paljon opeteltavaa vielä, että se on no. hyvä. Oletko kokenut kuitenkin, että olet tuota, <coughs> löytänyt tietyllä lailla oma, oman, oman roo, roolisi ja, mm. ja päässyt etenemään ja niin kuin, mitä ikinä se teidän, teidän maailmasta on mm. vaihtunut, että se pitää nyt oikeasti ruveta tekemään sitä innovaatiosta bisnestä ja, ja mm. jutella sijoittajien kanssa ja muuta, niin tota, se sulahtanut siihen maailmaan ihan ok. Kyllä, näin, voisi kyllä sanoa, että oikeastaan tämä on ollut tosi mielekästä, mielekästä että siihen, että jos joku asia ärsyttää, onpa tämä hoidettu hu huonosti, voi katsoa tietysti peiliä aina aamulla, aamulla, siinä. Tykkään siitä ihan, ihan aidosti, että nyt voi, voi niin asioille tehdä jotain. Omat tuota, taidot huomioiden toki ja, ja, sitten ehkä oma, oma luonne on sellainen, että, että siellä keskustelussa tyypillisesti saatetaan olla asiakkaan tai kumppaneiden kanssa molemmat – molemmat, nyt nythän meillä on tiimissä paljon muutakin porukkaa, että itse on aina se, joka osaa sitten siellä vähän, vähän muovata, että mikä se ratkaisu sitten on, että, että tuota, ihan, ihan tuota, Saatako tämmöiselle, moottorin turvalle hyvä, hyvä pesti ollut. Minä, oma roolihan on semmoinen sekatyömies koko firmassa ylipäätään, että, että tuota, dekissä lukee kyllä, että hiilidioksidi on vastuulla ja näin se onkin, mutta tuota, vasta meidän somepöhinästä muun muassa aika, aika kovasti. Vastuulla hiilidioksidiasiat ja somepöhinä. Joo, suunnilleen. <laughs> niin tota, me, miten tämä, jos, jos miettiä nyt on, on tota, rahahanathan on mm. tietyllä tavalla niinku, mennyt, menny aika lailla pienemmälle pienimmä, nyt, nyt niinku vuoden, vuoden aikana ja muuta. Onko se näkynyt teissä, teissä ja onko se tietyllä tavalla, onko se niinku se star, startup mm että identifioituu siihen, niin onko se, onko se jopa vähän taakka ja tämä sitä häivyttää vai miten, miten tämä nyt menee tällä hetkellä? Hyvä, tartun eka tuohon jälkimmäiseen, eli yritetään hälventää startup-vivahdettamme, koska betonialat kokee sen aika samana asiana kuin riski. Kaskumma. Sitä on ehkä koetettu siinä, ja muutenkin tuota asiakaslähtöisyyttä, ja vähän, ollaan aika monessakin asiassa oltu vähän jääräpäisiäkin siinä, että poiketaan siltä tyypilliseltä startup-reitiltä jossain määrin. Voi olla, että se kostautuu jossain vaiheessa, sen aika näyttää, mutta tuota rahana on ehdottomasti aika tiukalla, ja voisin sanoa, että silloin kun tuossa keväällä uutisoitiin tuosta ekasta rahoituskierrokselta, en koko meidän ekakin, ekakin neuvottelu. Se oli jo tätä, tätä aikaa, kun esimerkiksi Venäjän hyökkäyssota Ukrainassa oli käynnissä ja rahahnaat oli aika tiukalla silloin, Et siinä, siinä se, se, se pinnaus sieltä, sieltä VTTltä kesti käytännössä vuoden, vuoden pitempään kuin mitä alun perin arvioitiin tuosta syystä, eli, eli tuli vain muutoksia sinne, sinne rundiin ja, ja tässä seuraavaa kierrosta rakennetaan kun sitä ensimmäistä kauppaa ei vielä ole, niin, niin ei, ei sieltä hirveästi niitä monia miljoonia sitten mm. kammeta, kammeta. Ja, ja suomalaiset sijoittajat esimerkiksi niin on aika, aika tuota varovaisella jalalla monesti liikkeellä. Et toisaalta nyt on ihan mielenkiintoinen nähdä, että miten tämä asia muuttuu, kun korkotasot, korkotasot muuttuu ja äkkiä, äkkiä tuota instituuttisijoittajat alkaakin sitten riskisijoituksiin laittaa rahaa enemmän. Et nämä on isoja, isoja tuota, muutokset tulee vähän jäljessä tuonne kenttään sitten. Että. Nyt on, nyt, on, ihan hyvä hetki olla tässä vaiheessa, mutta tuota, olisi, olisi, kiva saada se ensimmäinen kauppa aikaa. Se helpottaa paljon asioita. Kyllä, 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 Miten kaukana se on? Mitä luulet? Se ei ole kovin kaukana, voin, <tuh> voin näin, näin, kyllä todeta. Ja, ja tuota, se, että mihin se, mihin se kohdistuu sitten, niin Eurooppaan, se, se, sen verran voin valaista, mutta tuota, ei välttämättä Suomeen, Suomen kanssa se ensimmäinen. Että, että tässä lähti liikkeelle aika voimakkaasti Suomi orientoituneesti ja se on fiksua. Täällä löytyy kuitenkin kumppanit ja tuki, et cetera, mutta tuota, tuntuu, että tälle asialle tuntuu olevan aika, aika tarve sitten Keski-Euroopassa esimerkiksi ja samalla lailla sielläkin rakentaminen on hyytyneenä, mutta tuota, tähän tuntuu olevan nyt uskallusta ja ajureita. Siellä on, siellä, on, tietysti laittu julkistakin rahaa aika paljon liikkeelle, että vähän hiilisiin asioihin, asioihin saa sitten tukea, tukea aika voimakkaastikin valtion puolesta. Kyllä. Mitä siellä itse koet, että täällä täällä vähän niin kuin sitä kansainvälistymistä. Että esimerkiksi teillä niin se ensimmäinen kauppa, niin se voi yhtä, yhtä lailla tulla jostain ihan muualta kuin Suomesta. Mm. Ujostellaan sitä ja, ja tietysti se, se, asia, missä on, on vaikka ollaan koetettu sille jääräpäisesti, että mennään vähän, vähän niin kuin se edellä, ainakin mielestämme kilpailijoihin nähdään, että, että meillä on hyvä tuote oikeasti, josta ei tule niin kuin huonoa kokemusta. vien sitä Pitkälle, pitkälle, ja, ja saadaan niin kuin varma toimitusaika ja sitä kautta hyvää polkuaikaa. Ja kyllä sitä röyhkeyttä pitäisi olla, olla, enemmän, että mennään vaan rohkeasti uusille alueille ja, ja pitää tuota mökää itsestä ja kestää sitten markkinoinnin ja myynnin saralla. Että tuota, kyllä ne panostuksen kohteet suomalaisilla teknologiafirmoilla on aika tuotekehitysorientoituneita, että pitäisi oppia jenki kilpailijoista siinä mielessä esimerkiksi paljon, paljon että mihin, mihin sitä rahaa kannattaisi myös laittaa. Kyllä, että kyllä se meidänkin budjeteissa pikkusen liian vähän näkyy, näkyy, että sinne markkinointiin vaikka pitäisi laittaa paukkuja. Joo. Kyllä se vaan näin on. Mm. Mm, että pois, pois siitä, että hyvä, hyvä tuote myy, myy itse että Tietyllä tavalla tämä startup-maailma start start niin ma maailma ja muuta niin on, <coughs> niin kun, on minun, minun näkökulmasta hyvin tervetullutta, koska siellä no. lähtökohtaisesti ymmärretään se, se markkinoinnin niin merkitys ja siihen panostetaan paljon ja, ja on, on myös, niin kun, jos miettii vaikka meidän, meidän pelifirmoja ja muuta, mm. niin se on niin valtava määrä liikevaihdosta, niin kohdennetaan markkinointi versus sitten, että... Ei, ei, ole, ei, ole, mitään. Niin. <laughs> Pahimmillaan jos miettii tätä, tätä, pienemmän pään, pään niin kuin asiakaskuntaa, mitä meilläkin vuosien varrella on ollut, niin ihan se huippuporukka ja hyvät ideat ja muuta, niin tota, resurssit loppuen ennen kuin homma on päässyt oikeastaan alkamaan, mm. niin se on niin kuin surullista te, niin kuin Mm. Se on ihan suoraan sanottuna surullista. Että ei ole niinku mitään mahdollisuutta sille, sille niinku. mm. ja et kysyt, että kysytään, olit mitä olitte alun perin miettineet, niin että ajattelimme, että kyllä tämä tästä niinku lähtee. Joo. <laughs> kyllä <laughs> me, tuota. me myynnämme, että tuo ja. hyvä tuote myy itse itsensä ja se on kuultu meilläkin jossain palaverissa jossain vaiheessa ja se äkkiä... Tuota, jos, palaverissa on muuten nukuttanut, niin äkkiä herää, kun sen kuulee aina. Että tuota, ehkä pitää... ehkä teidänkin tapauksessa miettii, että sitten kun se pää on auki niin. ja se on lähtenyt, niin sit, sitten se niinku rupeaa tietyllä mm. se tunnettuus olemaan ja brändi on siellä mm. ja maine, on siellä ja muuta. Ja sitten rupeaa mm. tulemaan niinku, tuota, te, teille, teillekin pää siitä, mutta jos niinku lähdet nollasta ja ei ole niinku ensimmäisiä asiakkaita ja muuta, mm. niin mistä helvetistä niinku luulet saavasti? Niin. <laughs> ihan, sama, myytkö, my, myytkö niinku, tota, tai... Tai sitten tuota, niin high-tech-hommaa tai mitä siltä ja väliltä, mutta ei mennä sinne nyt tämän, tämän syvemmälle. Mutta, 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 tuota, tärkeä aihe. On se tärkeä aihe ja se tietysti sitten se, että, että satsatkaa markkinointia ja muuta, niin sekin on tietysti, että miten ja missä ja kenen toimesta mm. ja minkä verran ja muuta. Että se on helppo tietysti huudella, että pistäkää nyt niin kuin kymmenen pinnan vähintään mm. tuota, tai ei, ei, nyt, ei nyt käytetä liike, liikevaihtoa tässä, mm. <laughs> tässä, kun sitä ei välttämättä, mm. välttämättä ole, ole, mutta se tietty, tietty niinku resurssi siihen, niin se käytännön toteutus ei ole niin yksinkertaista, niin. Että, että suhtaudun myös tähän niinku tietyllä tavalla niinku ymmärryksellä ja empatialla, mutta ymmärtää sen tärkeyden, sanotaanko näin, niin sitten sit pääsisi jo sillä, sillä niinku keskustelussa ala, alkuun ja sitten on niinku tahoja, jotka pystyy auttamaan ja Joo. tekemään suunnitelmaa ja näin poispäin. Mutta kyllä ne, kyllä ne niinku sijoittajatkin pitää huolehtia, jos ei sitä riviä näy ollenkaan. Niin markkinointi, myynti, myynti mm. niin, niin ei sitä rahaa hirveesti kyllä, Kyllä, pulhtuu. ja vaikka jos sijoittaja, niin hakee jo mm. aikaisessa vaiheessa niin ympärille pienetkin, niin mm. semmoista niin jotka pystyy, kyllä. vaikka jos omat, omat fyrkat siellä niin, niin haluaa auttaa ja sanoa, mm. että oletko miettinyt muuten tätä asiaa, <laughs> <laughs> <Ja> <laughs> niin kyllä se jossain kohtaa kaiken järjen mukaan, mukaan tulee niin kuin esille. Hei, karponoiden seuraavat vuodet, niin nyt tosiaan päätä, päätä auki ja kaupallistaminen käyntiin, ja asiakashankinta käyntiin, niin meillä sitten visi, on sillä tarkkuudella, kun haluat niitä avata. No meillähän niinku se, että nyt ollaan kaupallisella kynnyksellä ja ollaan tietylle tuotesovellukselle, eli kuivapuristetuille tuotteille, mitä tehdään betonituotekoneella, eli harkkoja, harkkoja pihakiviä, et cetera. Aika niissä Niissä ala, mutta siinä on se, siinä mielessä hauska puoli, että ne on hyvinkin samanlaisia nämä tehtävät, että sama ratkaisu on monistettavissa helposti. Ei tarvitse niin sanotusti tuota räätälöintiä. Et seuraava vaihe on sitten mennä, mennä tuota iso, mielellään isojen ja tunnettujen toimijoiden kanssa sitten ontelolaattoihin ja, ja elementteihin. Sillä silloin alkaa jo olla vaikuttavuutta ylipäätään tällä, tällä hommalla, että, että saadaan käytännössä kerrostalosta kaikki muu paitsi pohjavalu tehtyä tällä tekniikalla. Ja sitähän moni meiltä kyseleekin, että milloin ollaan siinä. Et, että tähän on kova kiinnostus esimerkiksi ra, liikkeellä ihan Suomessa ja muuallakin, muuallakin mutta toi vaihe on se seuraava. Et nyt kun saa kaupallisen puolen, ja pää auki tällä, tuota helpoimmassa kohdassa, niin tuo, tuo se seuraava vaihe, mihin mennä. Et ihan pari vuoden, pari vuoden siihen pitää mennä, että jos haluaa millään lailla niin pysyä, pysyä hengissä siellä kilpailussa, että on hyvinkin kuuma, kuuma kenttä tällä hetkellä, betonin vähän hiilistäminen, että se on niin kuin Voisi sanoa, kun on sitä seurannut nyt vähän niin kuin ulkopuolelta ja nyt sisäpuolelta, että, että tuota, vuoden sisään on tapahtunut aika paljon, että tulee kuin siihen niin satella melkein joka viikko, saa jostain uudesta Tuota, hyvästä tai huonosta tuota, tavasta tehdä vähän hiilistä betonia kuulla. Monenlaisia on joskus naurattaa vähän. Kannattaa mennä somen dissaamaan niitä. No, meillä, meillä, on yksi kilpailija, joka käy semmoiset silmänmuna hymiöt laittamassa aina joskus kilpailijoiden sivuilla. Mä voin miettiä vaan, että tuota, on se tuokin tapa tehdä jo asioita. <laughs> no, no, tavattava. Kostit ovat monet. <laughs> <laughs> Mutta tota, ei nyt kannata ihan sitä kilpailuja dissaamista ihan ensimmäiseen. No, niin ei, että ensin laittaa se oman pesän kuntoon. Ja, Joo. Ja, ja pitäisi sillä lähtökohtaisesti pärjätä. Hei, tosi mielenkiintoista. Miten tota, sen, ver sen verran, vielä, niin, että te pystytte niin kasva kasvamaan ja muuta. niin mm. Tarkoittaako se henkilöstön näkökulmasta myös, että tuota, teitä on kahden vuoden päästä 40, 50, 3000? Mitä, mitä se niin va sit tuota vaatii, vaatii ihan käsiä ja aivoja? Kyllä se niin ennen kaikkea myynnin asiantuntija päähänkin jossain määrin, että vaikka hiilidioksidihankintaan hankintaan liittyen, niin ei, ei niin yksi Jonne Hirvonen siellä firmassa riitä, että niin tuommoisiin tuommoisiin tehtäviin ihan varmasti tulee isojakin resurssointitarpeita, mutta sitten, että miten, miten meidän laitteiden valmistaminen esimerkiksi tapahtuu, tällä hetkellä alihankinta hankinta on se tapa, ja voisin veikata, että sillä reitillä saatetaan pysyä, että rupesiko se säteilemään vaikka täällä Joensuun seudulla enemmän, ja toivoisin näin. Se, se on niin kuin meidän ajatus, että rupeisi. Itä-Suomessa vähintäänkin, että tuota, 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 mikä on niin karboneidin tuota, palkkalistoilla ja mikä, mikä muualla, en en osaa sanoa, mutta kymmeniin meillähän on tällä hetkellä silleen jännä, että kun sanoin tuossa, että kahdesta veettiin tuota kesäkuuhun ja tällähän pitää sijoittajille sanoa, niin mm. meillä oli apuna ihan hurjan paljon porukkaa meidän sijoittajista, eli sieltä tuli sitä niin sattui in kind apua aika paljonkin, paljonkin. että käytännössä tuo elementti, joka on ollassa tämä toimija, missä meidän pilotti on, niin siellä koko henkilöstö oli meidän käytössä, käytössä mm. tuohon pilotointiin sun muuta, että Tuota, varmaan tällä kumppanuuksien reitillä paljon mennään, mutta pitää sitä tehdä hyviä, hyviä rekrytointeja ja sitten omaan firmaankin. meillä oikein, oikein, hyvä onnistuminen tuli tästä Joensuun alueelta toi Niina Haapasalo. Meillä, meillä aloittaa, aloittaa virallisesti tammikuussa, että toivotaan, että tämmöinen tuuri jatkuu sitten. itse näen näissä kumppanuksissa ylipäätään niin mm. paljon, paljon käyttämätöntä potentiaalia. Että joskus meilläkin koilu ei ollut niin digimarkkinointia nyt, nyt tuota, tämän kadon on, on mm. löydettiin, löydettiin tuota pätevä ihminen, mikä on helpottanut hirveästi tätä arkea, niin mm. juttelin yhdelle, He ostettiin niitä palveluita muun muassa Helsingistä, mm. niin tuota, juttelin yhdelle sitten, joo, on sille, tota, ihan kilpailijalle, mm. ei nimiä mainita, niin mm. Sanoi, että eikö me voitaisiin teitä käyttää tässä, että, että, oltaisiin yhdessä siinä, niin tota, siinä kohtaa se ei, ei niinku kelvannut, että, ei, että he haluaa että se asiakkuuden haltuun. Niinku haltuu ja, ja mu muuta, se hyytyi siihen, mikä toisaalta niinku ymmärränkin, että mm. tietyllä tavalla, että jokaisella on tapansa toimia ja näin poispäin. Mm. Pois, mutta itse näin, ja nyt tietysti tämä kun on laittu erilaistumaan, että on tämä, tämä että on tämä mm. tuota brand nyt rupeaa löytyä sitä niin kum, kum, esimerkiksi rekryfirmoista, niin kuin heitä kiinnostaa yhteistyö ja muuta. Että, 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 se helpottaa, kun on liittävän, liittävän kapea se slotti. Jos teet mm. vähän kaikkea kaikille, niin se, tietyllä tavalla se kumppanin maailmakin on vähän liian, liian, liian niinku iso ja ja muuta. Niin tota, katsotaan, että itse, itse näen, näen, muun muassa tässä meidän, meidän tulevaisuudessa, että tämmöiset niin kumppanuudet on ihan keskeisessä roolissa siinä. Että. Joo, meillä se, meillä se on ihan alusta lähtien ollut noin, että ollaan heti tunnistettukin se, että jos me halutaan sivuuttaa se meidän startup, asia siellä ja se riskin tunne. Sillä tunne pitää tehdä toimijoiden kanssa hommia, jotka ovat olleet kentällä jo pitkään aikaa. Et esimerkiksi betonituotekoneen valmistajat, niillä on vuosikymmenien kokemus melkein joka ikisellä. Et sinne sinne tuota, ollaan Kyllä. se kumppanuus rakennettu ja alusta lähtien ja varmasti tuolla tullaan jatkamaankin. Meillä Kyllä. on aika kapea se moduli on pieni palane osa. Osa tietysti pitää pitää huoli siitä, että on itse ratissa kiinni, että et, et tuota, tulee syödyksi siellä, siellä Kyllä. kumppaneissa Kyllä. Seassa, mutta tuota, se, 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 mielessä pitää niin kumppaneilla mennä. Joo. Ja tuota, toki sen verran pitää tuota, ke kelata, että onhan tässä niin kuin firma-alusta asti ollut, ollut, myös niin kuin semmoisia mm. niin kuin free, freelance-tyyppisiä. Niin se, se, Antti mainittakoon ihan, ihan, nimellä, jonka, joka kautta päästiin sitten hartikaisen tosi iso asiakkuuteen, vaikka oltiin niin kuin kaksi henkeä siinä, siinä kohtaa ja sitä, sitä kautta. Mm. Että on ollut tosi arvokkaita kumppaneita matkalla, mutta niin kuin, vähän niin kuin laajemmin toimistojen välistä yhteistyötä ja muuta, niin se, semmoisen, semmoisen niin rakentaminen olisi, olisi näkisin niinku tulevaisuudessa, niin varmaan tälläkin alalla, niin jokaisen firman pakko jollain tavalla lähteä erilaistumaan erilaistumaan, erikoistumaan. Sitten jos miettii vaikka että täällä, näillä lakeuksilla tehtäisiin yhteistyötä, niin oltaisiin taas ihan erilainen kumppani sitten niin isommille mm. organisaatioille, joka nyt jokainen vähän taplaa tyylillään. Ja, Joo. Joo, ja se niin, ihan niin. pikkuorganisaationakin niin kuin voin, voin, tuota kannattaa. kyllä tuota, Kyllähän meillekin mm. paljon ollaan tehty yhteistyötä monen markkinointiviestintätoimijan kanssa, että sieltä saa vähän sen tietyn palasen ja sitten joudut itse tuota kuromaan ja ompelemaan kiinni. Niin, niitä. Niin. Että... ei se silläkään pitäisi olla, että ei, pystyy itse keskittyä Sillä on aika helppo tehdä myyntiäkin, kun pystyy Kyllä. paketin yhdessä tarjoamaan. Kyllä, juuri näin. Hei, Jonne, kiitos. Kiitos. No, tosi mielenkiintoista ja jäämme, jäämme tuota, mielenkiinnolla seuraamaan Joo. taivaltanne. Ja tuottaa kerropas loppuun jotain, mitä haluat tietää Op. sinusta. Tässä piti tuota, sanoa, että pelasin joskus jääkiekkoa ja mulla oli yksi suuri, suuri idoli, idoli tuota, artu Arttu Käykö. Oliko Tää, näin? Tämä hieno, hieno tuota, tilanne päätyä tähän pöytään nyt ja, no. ja, ja jännä nähdä, että sekin päädyit sille puolelle pöytään, mutta tuota, – se piti varmaan keksi, tuossa autossa keksit. minusta piti tulla arkkitehti alun perin, mm. mutta tota, ihan hyvä, ettei tullut, koska tota, ensinnäkin en musta ollut tekemään niitä ennakkotehtäviä. Piti tehdä pahvista ja tulitikuista joku talo, ja lähettää Tampereelle, muistaakseni <coughs> joku tämmöinen. Että, et tota, se varmaan on se. Mä tavallaan niin kuin tehnyt nyt kotiin palun, kun on täällä betonin parissa. Että ei, ei hirmu lähellä ole. mutta tota. Hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja tuota, kiitos kaikille kuuntelijoille ja Niin Yksi jaksohan meillä tulee ennen joulua ja tota. Eipähän siinä sen kummempi, eli viikon päästä taas linjoloilla, niin morjens.